sotilaita, teidän marssinne aika nyt tulee. Tuntemattomia sotilaita, miksi vihat mua vaikka te sennestään tunne? Miten vitussa mie voisin selättää tuntees, kun vihat mua nyt vaikka te sennestään tunne? Johtuuko siitä, että on Lapista ja murre? Se kuule pysyy kiinni perässä, se kulkee. Raivo tietämättä vihansa hän kantaa. Patoutuu tunteet päähän suusta ulos paskaa. Työntää mielimäärin paska sua valvoo. Se ohjaa sinun ajatuksiasi ja sun kalloos. Sano sun asiasi nyt, sano sun sanottavat. Vaikkei kukaan kuuntelekaan, ettei se jäis pakottamaan. Sun sanottava itelle mistä se kaikkoa. Ennen kuin sen oppi ymmärtää tarvitaan taitoa. Vihatko mua vaikka te sennestään tunne? Arvostellaan sitten kun toisen opitaan tunteen. Ennen kuin kussan toisten koivillemme ollaan. Tuntemattomia sotilaita toisillemme. Tuntemattomia sotilaita, teidän marssinne aika nyt tulee. Tuntemattomia sotilaita, miksi vihat mua vaikka te sennestään tunne? Tuntemattomia sotilaita, meidän marssimme aika nyt tulee. Tuntemattomia sotilaita, vihatko mua vaikka te sennestään tunne? Ne sanoo, että silloin tieteet on työnnyt läpi, kun jengi jauha roska niin kun ne on syönyt mäkis. Viha sua ja sun räppejä, miksei oo flowtakin? Jos ne puhuu mitään, niin sitten oot nobody. Se on vale, me jolla ees tunnettuja jäpät puhuu paskaa vaikka ne ei ees tunne mua. Voisin esitellä itteni, jos annat mulle tila. Suen lupan, että saat musta ihan uuden kuva. Niin lukee, et voi mua vihata, ota lapio käteen. Sun on pakko mua digata. Luulet, että räppihomma tippu mulle taivaasta. Kateelliset tämmät tulee mulle haistatta. Ei saa mitään aikakirin olona vöitä. Niin kuin Bad Vibe, meikä tekee homona töitä. Ennen sanon, että en käsitä miksi se tykkää. Mut niin kuin ex-hustla, en välitä enää yhtään. Tuntemattomia sotilaita, teidän marssinne aika nyt tulee. Tuntemattomia sotilaita, miksi vihat mua vaikka te sennestään tunne? Tuntemattomia sotilaita, meidän marssimme aika nyt tulee. Tuntemattomia sotilaita, vihatko mua vaikka te sennestään tunne? Istun erokahviossa, aamukaljalla. Yöni vietin sillä keltaisella patjalla. Se johtuu siitä miten päätetään iltaa. Skaninessa aina joku väännetään siltaan. Turhan päivästäkö? No eipä vissiin. Mut se alkaa heti kun se lähet kohti tiskiin. Jonoissa mennään vaan ohitellen ja keskustellessakin. Ohi mennen ei tapahdu muuta kuin hajoaa pää. Ota vittuilun pois niin ei paljoa jää. Joten aika hätäseen. Mitta tuli täyteen ja positiivista on ennä kusinäyte. Oot mulkun näkönen ja niin sua kohtelen. Ja turha luulla että käskyjä sitottelen. Ja sun soittoa sen tullu kattelemaan. Mitä vittua miekin tuli tappelemaan? Tuntemattomia sotilaita, teidän marssinne aika nyt tulee. Tuntemattomia sotilaita, miksi vihat mua vaikka te sennestään tunne? Tuntemattomia sotilaita, meidän marssimme aika nyt tulee. Tuntemattomia sotilaita, vihatko mua vaikka te sennestään tunne?